Hyvää päivää. Nyt tehdään tämmöstä vähän erilaista 80-luvun herkkua, ketä muistaa. Tää on todella hyvä. Riisipuuroa, appelsiiniriisipuuroa. Todella hyvää maukasta. Herkullista suorasta. Mennään nyt tekemään ja sit vähän maistellaan. Ootteko te tehnyt milloin tätä ja ootteko ylipäätänsä tehnyt ollenkaan? Ja muistatteko tämän herkun tuolta 80-luvulta? Pistäkää kommenttia tonne noin. Mut ei mitään, mennään valmistamaan. Kattila päälle. Joo niin, elikkä sitten käytetään tätä sunnuntai-leivontamargariiniä. Tuommoinen ihan sopiva klöntti. Meillä on nyt vähän vettä tuolla pohjalla. Niin. Ja sitten sokeria silleen sopivasti, ei laiteta liikaa. Tommonen suolaa sopivasti, punaista maitoa, täysmaitoa. Puuroriisiä. Noin 2,5 desilitraa. Vähän sekoitusta. Toi on aika tärkeä nyt, että on levy aika pienellä. Pulho. 2 kuohukermaa. Siinä nyt sit matkataan ja tää aika nopeasti tulee. No niin, nyt on vatkattu kuohukerma. Sit me tarvitaan 4 appelsiinia. Tein appelsiinia tähän nyt kippoon, niin kaadetaan ne tonne. Siellä on vähän sitä mehuakin, se tuo vaan hyvää makua. Sit vaan sekoitetaan kaikki nää tän kerman kanssa. Vähän sokeria tolle sopivasti. Tää on tarkoituskin olla suht makeeni. Sitten vähän vaniliinisokeria. Se loppuu. Tää oli semmonen ihan todellinen herkku silloin lapsuudessa. Se meni jääkaappiin tosta noin ja nyt meillä on tää puuro ollut täällä 3:lla. Sen ajan kun tehtiin toi kerma-appelsiini sekoitus tossa noin. Tää puuro täällä kypsyy ja sitten annetaan jäähtyä ja sitten ne sekoitetaan yhteen nämä raaka-aineet. Niin ei kannata hosua tämän kanssa, ettei tää palaa pohjaa ja välillä sekoittaa ja sitten toi punainen täysmaito ja sitten toi rasva mitä laitettiin, niin se auttaa kans siihen, ettei se palaa pohjaa tässä näin. Nyt vaan sitten odotetaan, että puuro valmistuu. Tää kestää joku 1,5 tuntia. Vähän reilu, niin hitaasti hyvää tulee. Katsotaan kohta sitten, kun on puuro jäähtynyt. Puuro jäähtynyt ja valmis, niin. Jatketaan. No niin, nyt alkaa olla jo selkeästi paksumpaa tää meidän riisipuuroni. Ei tarvitse nyt ihan koko ajan sekoittaa, kun lämpötila on hyvä ja rasvaa on tarpeeksi. Melkein valmista, niin pistetään
kanelia vielä joukkoon. Ei liikaa, mutta sopivasti. Voihan se pistää erikseenkin, että jos ei joku tykkää, niin mä tykkään, niin mä voin pistää sen nyt jo. Huhhuh, mikä tuoksuu. Ui. Oi, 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 oi. Annetaan siinä muhia vähän aikaa vielä. On kyllä siinä vaiheessa jo, että levy kiinni ja oli tossa pitkä aikaa jo kakkosellakin levy. Niin, niin. Nyt se on sit tommosta. Sitten vaihdetaan toiselle levylle, niin annetaan siinä olla nyt jonkun aikaa, vartin 20 minuuttia vetäytymässä ja kansi pois, et jäähtyy nopeammin sen jälkeen. Noin, siinä annetaan nyt keittiöpöydällä vähän vetäytyä, niin vielä vähän kansi auki, et jäähtyy. Niin. Tässä ei kannata tässä, kun tää on vielä aika kuuma tää riisipuuro tässä näin, niin toi kerma ei välttämättä tykkää sitä, että jos tässä vaiheessa menee sekoittamaan, niin odotetaan vielä sen aikaa, että toi jäähtyy varmaan puoli tunti tässä näin. Niin. Tää vetäytyy nyt tossa 3 varttia tossa kansi päällä, niin aika hidas töinä tän suhteen, kun täytyy antaa vähän jäähtyä. Niin. No niin, nyt se on sen verran jäähtynyt, että me voidaan laittaa tää kerma tonne joukkoon. Sinne menee. Noin. Onpa hyvän tuoksunen tää kerma. Kokeilkaa tosiaan ihmeessä, tää on todella hyvä. Sit sekoittama. Hyvä jälkiruoka tai iltapala. Tai miksei aamupalakin. Eiköhän laiteta ääntä kohti. Hyvä tuoksu tulee. Tuonne hedelmällinen appelsiin ja kaneli ja riisipuuro tuoksuu. Huhu. On kyllä. Kannattaa vielä. Tää on vielä parempaa sitten, kun pistää vähäksi aikaa jääkaappiin. Kyllä. Muistaako ketään tätä 80-luvun herkku? Se on näihin kuvia tunnelmiin. Morjens.